Esari paikalla, mutta vielä epäilyttävämpää on se, että Twitterilläkin on täysin pimittänyt kaikki ne kuvat, mitkä ne osti tästä asiasta. Eivätkö tullut kertoa yhtään mitään meille, vaikka itse asiassa kuvaaja Kaisa Rautaheimo, niin sehän oli todellakin törkeä tilanne, että meillähän oli täällä Pertti Nykänen, joka pelasti meidät kuvaamalla kaiken videolla. Mutta todellakin pikku ongelma oli, että se Kaisa Rautaheimo koko ajan pomppasi se kamera eteen. Et tällainen kuva ja se oli, ja ei yhtään kuin pahoittele tota asiaa, päinvastoin pimittää kaikki omat kuvat, jotka hän otti. Just silloin, kun hän pomppi tossa noin Nykäsen edessä. Et tällä tavalla niin on niin moninkertainen pimitysoperaatio kyllä, ja se on nimenomaan Hesari, ja se on valtamedia, mikä pitää mennä tässä järjettömässä kuplassa. Tai enemmistö tässä kuplassa, ja me ollaan se, joka yrittää nimenomaan puhkaista tätä kuplaa ja tulla nimenomaan kadulle kertomaan, mitkä nämä faktat on. No sit tietenkin tässä on vielä lisäksi, ei pelkästään tämä mieletön valtamedian valehtelukampanja, vaan sitten todellakin tämä muslimien hyökkäyspalvelu, joka näyttää olevan erittäin hyvissä suhteessa valtamedian kanssa, ja varsinkin Ylen ja Hesarien toimittajien kanssa.